Ihminen kykenee järjettömiin tekoihin, kun mielen ohjelma hajoaa paineen alla. Operatiiviset vuodet karhuryhmässä opetti mulle tärkeitä keinoja kehittää stressinhallinnan taitoja ja purkaa kuormitustiloja. Mutta miten käy, jos keinoja ei ole? Kuuntele vaikka poliisien keskusteluita, silloin kun poliisit puhuu keskenään tai rosvoja, niin se hirveästi puhuu. Se on aika niin kuin synkkää ja karskia elämää. Muistan silloin, kun pyörin noissa ympyröissä ja välillä aurinkorannikolla, välillä Madridissa tai missä mentiinkään ja näki sitä niin kuin loisteliasta elämää. Silloin muistan niin kuin miettineeni, että toisiko minusta tuohon. Et kun poliisi otti kuitenkin riskejä, että sä niin kuin riskeerat itse, sä pelkäät siinä paljastumista ja sä pelkäät oman ja perheen turvallisuuden vuoksi, niin sen riskin niin kuin hyväksy. Sen takia, että se kuuluu sun työhön. Joo, niin. Stressi poliisina oli hyväksyttävää, mutta stressi rikollisena en olisi pystynyt ottaa sitä. Pelätä sitä, että sä tulet ammutuksi tai joku ryöstää sut tai poliisi ottaa sut kiinni ja sä lähdet 10 vuodeksi vankilaan. Mä olen kokenut, että jos mua paineistaa, niin mun subjektiivinen kokemus sisäisestä rauhasta kasvaa. Et ääritilanteessa mä operoin paljon paremmin paineista. Mun elämän niin kuin hienoimmat kokemukset on tietenkin ne, joissa mä oon ollut aivan kauhuissani aluksi. Ja kirjaimellisesti mulla saattaa esimerkiksi suolisto reagoida niin, että mä tyhjennän sen. Mä muistan silloin, kun mä tein hyviä pahoja rumia, niin mulla oli tämmönen niinku, se ei ollut mitenkään tietoista, vaan mun tämä autonominen hermosto toimi niin, että jotta se sympaattinen puoli, se korkean aktivointitilan puoli, jotta mä olisin parhaimmillaan hyvissä paikoissa, rumissa on suora lähetys ja meillä oli open end ja kaikkien saattoi tapahtua, niin se parasympaattinen puoli. Joo. Sä oot iso poika, eikö niin, sä kestät joo, näitä. Joo. Niin mulla on tämmöinen rituaali, että mä masturboin, nukahdin ja sit tyhjensin suoleni. Saanko tämmöistä sanoa? Saa. Mähän vittu sanon. Ne. Koska se on se, mitä mä tein. Hei, muistatko lähetyksen Hyvät pahat rumat? Se oli Overkillin isku, minkä me tehtiin. Ensimmäinen iso julkinen isku. Ja teillä oli studiossa ne kundit siellä. Mutta mähän tunsin ne tyypit. Joo. Kun ne oli siellä Lepakossa alivuokralaisena ja Radio City oli siellä ja sitten se Elmo ja me oltiin vähän niin kuin niiden puolella siinä lähetyksessä. Se oli hauska haastattelu siinä mielessä, että me katsottiin vielä yksikössä, se naureskeltiin siellä, katsottiin telkkarista. Kun tietenkin he kertoo omaa totuttaan siitä, että miten poliisit pelkäsi, kun ne tuli heille sisään. Totta kai on näin, että ihminen, joka on toiminnan kohteena, niin se on stressin alla. Niin. Sen aivot toimii täysin eri tavalla. Se muistaa tilanteita eri tavalla, se muistaa aikajänteitä eri tavalla. Ja välillä muistaa ihan olemattomia. Aivan olemattomia. Sen. Tai esimerkiksi suhde kipuun muuttuu, että osalla ihmisistä, Estoniassa kun Estonia upposi, niin ne, jotka pelastuivat, niin siellä oli ihmisiä, joilla oli reisiluun murtunut, mutta ne ei ollut huomannut sitä. Ne oli pudonnut pahasti ja reisiluun murtunut ja Ne on pystynyt sillä murtuneella reisiluulla äärimmäisessä elonjäämiskamppailussa menee semmoista jyrkkenevää niin kuin käytävää ylöspäin ja päässyt niihin pelastusveneisiin. Ja sitten vasta siellä sairaalassa huomattu, että ei jumala ole tullut avomurtuma. Mutta sen sanon kokemusta, ja tämän voin sanoa ilman väittelyäkin, että ihminen, joka herätetään yöllä kotoa tai ihan sama mistä kerhotilasta, kun se herätetään semmoisella forsella, millä erikoisyksikkö iskee, niin ei ole olemassa ihmisiä, ketkä ei saa stressireaktio. Semmoisia ihmisiä ei ole olemassa, jos ne on elossa. Kyllä mä oon melkein nuoruuteni viettänyt vankilassa. Niin. Kumminkin mä oon 15 vuotta istunut jo ennen tätä. Mut on otettu kiinni vuonna 1994, kun mä olin ylilomilla. Niin mut otettiin kiinni ja siis se lehdissäkin luki, että se oli hyvin yliampuva kiinniotto. Vuosi oli about? 95. Joo.
Mulla oli kaveri kyydissä, mutta mä kysyin sit, kun mä näin että mä taisin nyörttiä pysäyttää, niin mä kysyin sit, onko sun taskussa jotain? Sano, on. Mä sanoin, ajaa, no mä ajan sit vielä. Poliisi tuli vastaan, mä, no se väistää, kun mä ajan vaan. Mutta sitten loppupelissä, kun se ei väistänyt, mä joudun vetää niin kuin silleen, että mä vein rekkaliikennejakaan ja sitä poliisiautoa päin. Joo. Ajoin ja mut otettiin sit niinku autosta tulos. Sitten nehän tuli sanoa, että avaa ovi. Mä sanoin, että ei aukee. Niin. Sitten sanoin, niinku tuli ase lähemmäksi, että ovi auki tai hän ampuu. Joo. Sitten oli pakko niinku avaa ovi ja sitten ne heitti mut asfaltille ja kädet silän taakse. Joku iso mies mun päälle. Joo. Sekin on aika normaali semmonen, kun ymmärtää, miten ihmismieli toimii, niin yleensä taka-ajojen jälkeen niin poliisitkin on tosi kiihtyneitä. Ne on tämmöisessä stressitilassa. Ja toisinaan ne on enemmän kiihtyneitä ja toisinaan vähemmän, riippuen tapauksesta ja mitä kaikkea siinä on muuta ollut. Mikä on tämän päivän elämässä semmoista, mikä niinku stressaa tai ahdistaa sinua? Mä en oikein tiedä. Onko mä semmoinen ollenkaan, että mua stressaa mikään? Niin. Totta kai mä niinku odottaisin, että mä saisin mun tuomion lainvoimaiseksi ja niinku, että asia selviisi, koska mullahan nyt kesken, kun se tulee lainvoimainen tuomio, niin ne korvausasiat. Ei mua se tuomio niinku kiinnosta, mulla on aivan sama, miten se tulee tuomio. Mua kiinnostaa ne korvaukset. Niin just joo. Että mä saan hoidettua ne. Aivan. Ne on ihan sama kauan mä täällä istun. Aivan. Että tää on ihan tuttu homma, tää istuminen. Niin. Mulle ei tee hyvää, että mun elämä olisi liian helppoa, että mä en haastaisi itseäni tietoisesti asioissa. Muun muassa tuommoinen kylmässä järvessä aamuisin uiminen. Niin se nyt lähtökohtaisesti ikinä tunnu siis herää peiton alta, että ei koskaan ole semmoinen olo, että onpa mahtava lähteä juoksemaan ja mennä järveen. Mutta sitten kun sinne lähtee, tekee tietoisen päätöksen, että nyt minä menen tuohon kylmään veteen, vaikka se tuntuu miltä. Ja hallitset sen autonomisen vasteen, sen hermostollisen reaktion, mikä tulee kylmästä vedestä. Hallitset tietoisella hengittämisellä. Ei mulla hirveästi ole päivässä sitten isompia haasteita tule. Jos mä hallitsen sen kylmän veden, kyllä mä sitten hallitsen päivän aikana kaikki muutkin sälät, mitä vastaan tulee.